Moikka, olen Ermir. Minä olen Täm. Ja mä olen Lotta. Me opiskellaan Kaarinan lukion tiedepainotteisella fokuslinjalla. Tämä linja tähtää akateemisiin opintoihin. Meillähän oli se, mitä tiede on -kurssi. Muistatteko, mitä siellä tehtiin? No, siellä tehtiin vaikka mitä. Kaikenlaista tieteelliseen ajatteluun liittyvää, muun muassa tieteellisiä menetelmiä ja tutkimuksen kulun vaiheita. Sitten oli tieteen kielestä ja niitä tutkijavierailuja. Ja erityisesti yksi vierailuista todella avasi meidän silmät tieteelle. Joulukuussa 2017 tutkija Raymond Bertram kävi esittelemässä meille silmänliiketutkimuksen soveltamismahdollisuuksia. Hello. Hello, guten Tag. A dog. Oh, conjugations. We have der Hund, ein Hund, zwei Hunde. Oh dear. Den Hund, einen Hund, dem Hund, einem Hund, des Hundes, eines Hundes, den Hunden and der Hunden. Bullocks. Moikka. Nein, nein, go away, Finland. Nobody invited you. Koirasi, koirani, koiransa, koiramme, koiranne, koiraani, koiraasi, koiraansa, koiraamme, koiraanne, koirassani, koirassasi, koirassansa, koirassamme, koirassanne, koirastani, koirastasi. Okay, that's enough. Okay. Thanks God, finally over. Hey, how about sauna? Okay. Yeah, that's easy. Can you speak German again? Tässä tutkimuksessa selvitettiin maahanmuuttajataustaisten henkilöiden suomen kielen lukunopeutta ja hahmottamista. Erityisesti sanavartalojen muutosten ymmärtämistä eri sijapäätteiden yhteydessä. Tällaisia sanoja ovat muun muassa tauolla, illalla, pöydällä, kortilla, linnun ja lipun. Me toimittiin verrokkiryhmänä. Olihan siinä toinenkin näkökulma. Tutkija kertoi myös, että meidän lukiolaisten lukunopeutta ja tekstin ymmärtämiskykyä verrataan myös yliopiston jatko-opiskelijoiden vastaaviin valmiuksiin. Jännää kyllä kuulla, kuinka tiedekypsiä me ollaankaan. Me kaikki siis oltiin tässä mukana ja päästiin kokeilemaan yliopistolta tuotuja tutkimusvälineitä ja seuraamaan tutkijan työtä tähän vierestä. Yksi meidän kaverista sanoi, että oli mielenkiintoista huomata, miten esimerkiksi lauseessa oleva oli-sana ikään kuin hyppättiin yli silmän pysäyttämättä sen kohdalle. Tätä tutkimusmetodia on hyödynnetty myös jalkapallossa. Ronaldon silmänliikkeitä tutkittiin ja huomattiin, että hän katsoikin vastapelaajan vartalon liikkeitä eikä itse sitä palloa, niin kuin olisi voinut ajatella. Tässä projektityössä tuli todella tutuksi tutkimuksen kulku. Joo, nyt mä ymmärrän, mikä on hypoteesi ja verrokki, ja miksi kaikkea pitää kirjata niin tarkasti ylös. Kuulitteko, että me päästään vielä analysoimaan niitä tuloksia? Ai jaa, hienoa. Joo, toukokuussa me päästään analysoimaan materiaalia ja dataa. On kyllä tosi mielenkiintoista kuulla johtopäätökset. Ja kun meidän luokkalainen taisi sanoa, että sai kipinän psykologian yliopiston opintoihin tämän maistiaisen kautta. Kiitos erittäin paljon, kun kutsuitte meidät tänne mukaan. Lämmin kiitos myös tutkijayhteistyökumppaneillemme. Oli hienoa olla mukana.